rakkaalta yleisöltä. Tuutulaulu. Irlantilainen tuutulaulu. Siinä etsin lauseesta. Baaritappelu. Saunomisen alkeet. Mikä? Saunomisen alkeet. Saunomisen alkeet. Siinä on nakkikioskijono. Nakkikioskijono. Kaikki noi on inspiroinut jo mua aivan valtavasti. Onko? On, te päätös. Okei, tehdään tästä tämmönen synteesi. Tehkää irlantilainen juomalaulu aiheena kuumat paikat. Miten toi on sauna, nakkikioski? Niin se syntyy siitä. Mut tässä tarvitaan myöskin he nyt säästäjä ja sellainen meillä on. Hyvät naiset ja herrat, Katja Lappi. Kuumat paikat. Mitä? Kuumat? Joo. Ei muuta kuin menoksi. Kuumat paikat. Joo. Kuumat paikat. Oli mulla kuumat paikat. Istuin saunassa. Mulla oli laikat. Sekä balalaikat. Ja toiset balalaikat. Paloi pakara. Sekä kakarat. Minä löin lisää löylyvä ja heitin huulta kai. Siivun sain mä makkaraa. Ja sitten sanoin mai mai. Katoin sitten asteita. Oli kuuma juu. Minä lähdin ulos. Ja hymyyn kaartui suu. No pihal oli helle. Sinne ryntäsin. Annanko tämän pissen kelle? Olen alastin. Naapurit mulle nauroi. Olet nakupelle. Jotain muutakin ne hautoi. Ulkona oli helle. Hei, onpa kuumat paikat. Mulla tässä näin. Palalaikat soittaa. Ja olen paljain päin. Aurinkokin paistaa. Eikä muuta vaan. Tuolla näkyy kuu. Ei muuta kuin noin vaan.